Arvoisa puhemies! Kiitän tosiaankin tämän kansalaisaloitteen tekijöitä. Aloitteen henki on äärettömän hyvä. Vaikka tämä nyt ei tällaisenaan läpi menisi, niin on tärkeää kyllä tehdä kuitenkin huomattavasti kestävämpää toimintaa johtavia lakeja, että ei saada tällaisia katastrofeja aikaiseksi, mitä on saatu aikaisempina vuosina. Ja toivon todellakin, että hallituksella on kykyä viisaudessaan sitten niin viherarvojen kuin kansantaloudenkin näkökulmasta hakea se harmonia siihen, että ei mennä överiksi siinä asiassa, että ei tehdä yhtään mitään, koska ne materiaalit ja mineraalit kaivetaan kyllä jostain päin maailmankolkkaa joka tapauksessa. Olisi hienoa, että se kaivettaisiin täällä Suomessa kestävästi ja riittävän kovalla lainvalvonnalla ja sanktioilla, että se homma hoituu. Mutta annetaan kuitenkin niille kaivoksille oikeasti se mahdollisuus tehdä. Kiitoksia. Aika. Edustaja Kulmuni. Arvoisa herra puhemies.